Mitä me sanotaan? Pitäisi jotain yhdessä. Lauletaan. Lauletaan jotain, ne. Se voi kyllä sanoa sitten, että se on varmaan hyväkin merkki, ettei meitä näy, kun ei meitä oikeasti kuulu näkyä. Ja sitten varmaan se palaute olisi enemmänkin sitten negatiivista. Kuka sitä nyt osaa semmoista kehua, mitä ei näy. Ja kyllä tietysti jos kysyy, niin sit saa. Eipä sitä kukaan oikein tiedäkään, että mitä sitä kehuisi sitten. On hyvä se, kun toi vakinainen porukka on sillä aika pitkään ollut sama, niin se on jokainen tuntee toisensa hyvin ja jokaisella on omat vahvuudet ja tietenkin heikkoudet, niin me ollaan kasvettu sillä kyllä yhteen, että homma toimii porukalla hyvin. Johtajalta terveisiä, että toivon mukaan huomenna on kahvi tarjolla. Niin. Seppo, mä tuolla puolella seison saadaan symmetrinen. Nyt on symmetristä. Koko ajan. Lähetään johonkin terveisiä, että vähän sais palkkaa ylemmäs. Suomen paras työt Suomen huonoimmalla palkalla. Eiks niin? Mitäs olisi hyvä paikka? Tuon taiteellisen puolen ampetiot pitäisi meidän saada sovitettua näiden raamien sisälle sillä, että kukaan ei kuole. Niin kyllä se niin on vähän semmoinen... Kyllä siitä ihan oma haasteensa tulee, kun tuntuu, että kaikki aina haluaa enemmän ja lisää ja painavampaa ja pitempään. Niin Nopeampaa, isompaa, mahtavampaa ja suurempaa. Kyllä. Ja siinä on esimerkiksi sellainen kohta, missä ohjaaja halusi, että seinän yläosasta tippuu hiukan jotain roskaa sitten, kun toi Krista Kosonen törmää siihen seinään hiukan olkapäällään. Sitten tiputetaan sieltä ja me käytettiin siihen aika paljon aikaa. Viritettiin sinne semmoiset purkit oikeisiin kohtiin. Pieni purkki oli, missä oli korkkipurua ja ne oli mekanismit, millä me vedetään sitä sitten kun tarvii. Ja sitten kun tuli se hetki, niin ohjaaja näki sen ja niin se ihmetteli, että missä se roska on. Että, no se tuli jo, että se oli sitten sen verran, kun se oli aika vähän sitten hänelle, niin se on nyt muuttunut 80 kiloksi sepeliä tässä. Että se oli sitten seuraava. Mä haluaisin kyllä, että niitä olisi kiviä ja niitä olisi paljon. Piti pihalla käydä ensi hätää kaivamassa lumen alta, mutta kyllä sitä sitten soratoimittajalta saatiin sitä pikakuljetuksella. Vastaavia töitä tekeville Suomen urhoille. Otetaanko vielä toinen? Urhoille ja naisille. Urhoille? Mikä urho? Urpoille. Naispuolinen versio. Urhoille ja urhottarille. Urhottarille. Kaikille Suomen urhoille ja urhottarille, jotka tekevät vastaavia töitä. Näyttämämiehille ja naisille. Terveisiä kaikille meiltä Turusta.